Nonni, sit lähti. Avataan sieltä. Hormi. Joo. Täällä on. Se on auki. Sekin auki kuin hauki. Tämä olisi tarkoitus polttaa. Uuni on vastavirta uuni. Erittäin tehokas. Siellä on 50 astetta. Joten let's go disco. Nois vaan. Pikkuhiljaa. Lisätään. Vaikka vähän tuota. Silleen. Sitten vähän niinku puita tolleen. Sitten vähän muutama puu tosta noin. Oho, nyt mennään tulla savun sisään, niin sit päästetään. Vähän kato. Okei, alright.